Moi ja hyvää uutta vuotta 2020. Mulla on jotenkin paljon kevyempi olo nyt kun vuosi vaihtui. Mä olin jo niin kyllästynyt jouluun ja kaikkea siihen ja uusi vuosi on aina jotenkin uuden alku ja voitais alkaa odottaa kevättä ja kesää. En mä tiedä, mä yritin kirjoittaa mun 2018. Missä helvetin vuodessa mä nyt oikeesti oon? 2019 vuosi oli mulle jotenkin. No, mä yritin kirjoittaa sit mun blogitekstiä, mut mä en oikeesti edes muista, mitä kaikkea tapahtui niinku viime vuonna. Tapahtui jotenkin paljon asioita, mut sit ei kuitenkaan tapahtunut oikein mitään. Mulla ei ollut oikein kuvia mistään, mä en ollut oikein kirjoitellut blogia ihan hirveesti. Mä kävin Barcelonassa, olin 3 kuukautta Suomessa kesän ja en mä tiedä. Viime vuonna mulla oli myös tavoitteena alkaa tekee videoita useammin ja mä oon saanut niitä tulemaan tällaisella ihan hyvällä kerran viikkotahilla nyt ainakin tässä viimeisen puolen vuoden aikana. Ja aloitin vuoden silloin, tein 4 päivää daily vlogeja. Ja ihan super iso kiitos teille kaikille, jotka olette jaksanut katsoa mun videoita ja ollut mun messis myötäelämässä näitä mun kaikkia arjen asioita, mitä mä teille kuvaan. Mut yksi ongelma tässä harrastuksessa on, ja se on se, että tästä on hirveän vaikea saada palautetta. Mä mielelläni kehittäisin mun tapaa tehdä videoita, tapaa editoida, olla kameran edessä, mut sellaista rakentavaa palautetta ei juurikaan tuu. Ja kyllä mä ymmärrän, suurin osa ihmisistä, jotka katsoo videoita, niin ne vaan katsoo niitä. Harvempi katsoo niitä mielenkiinnosta kriittisellä silmällä, että kuinka tämä ihminen voisi tehdä näitä vlogeja paremmin. Mä oon just niitä tyyppejä, joka ikinä melkein kommentoi eikä tykkäile mistään, mä vaan kattelen niitä videoita. Niin kuin suurin osa munkin katsojista. Mä näen teidät kaikki, te ootte numeroina tuolla näyttökerroissa, mutta ei mitään haju, ketä te ootte. Te ootte vaan numeroita. Ja siksi mun pitää ehkä kysyä suoraan teiltä, että mitä te haluaisitte, miten mä voisin tehdä näitä paremmin, mikä näissä on ärsyttänyt ja mitä on sellaisia juttuja, mistä te ootte näissä tykännyt. Että haluaisitteko jotain tietyn tyylisiä enemmän? Tykkäättekö mun My Day-videoista? En mä tiedä, onko mun videot liian pitkiä, lyhyitä, pitäisikö mun näyttää enemmän jotain, pitäisikö mulla olla avoimempi, pitäisikö mun kertoa enemmän itsestäni jotakin. Niinku, mitä mä voisin niinku enää tehdä? Ja sitten kun mä oon tehnyt videoita kuitenkin se joku 300 kappaletta YouTubea ja suurin osa niistä on toki piilotettuna. Mulla on vähän sellainen olo, että mä oon niinku tavallaan tehnyt kaikki ja kertonut kaikki, vaikka tuskinpa todellakaan olen. Se vaan tuntuu siltä. Ja on varmaan monia sellaisiakin katsojia, jotka on löytänyt mun kanavalle vasta niinku sanotaanko viimeisen vuoden aikana esimerkiksi. Ja kaikkea ei välttämättä kiinnosta niin kuin selata sieltä alusta asti ne kaikki videot, että niin kuin oppisi tunteen, mutta ei ymmärtäisi, että kuka mä oon, mitä mä ajattelen, millainen mun vaikka huumori on. En mä tiedä, välittyykö nämä asiat kuin hyvin edes niin kuin näiltä videoilta, koska sitä itseä katsoo kuitenkin, kun kattois itseä, niin tiedättekö. Ja tää ei nyt todellakaan mikään sellainen, että mä nyt alkaisin toteuttaa todellakin kaikkea sitä, mitä muut ihmiset haluaa. Ja ensinnäkin se on aika sairasta alkaa tekemään asioita vaan muiden ihmisten mieltymyksen mukaan. Koska jos mä alkaisin tekemään kaikkia asioita silleen, että mä miettisin, mitä muut ihmiset ajattelee, niin hei haloo. Mä en todellakaan olisi oma itteni, eikä se homma varmaan olisi enää yhtään hauskaa. Se olisi ihan hirveästi paineita. Mut mä kuitenkin haluaisin kehittää itteeni ja olla kivempiä, parempia. No sä haluut vaan enemmän näyttökertoja. No haluan mä niitäkin, totta kai. Miks ei? Mutta mä haluan tehdä sen omalla tyylillä. En silleen, että jos joku sanoo mulle, että no sun pitäis olla vähän iloisempi noilla videoilla. Niin en mä ala olla tälleen. No niin, kuulkaa sit. Ihana päivä, aivan mahtavaa, positiivista. Tammikuun toista päivää, koska mä en ole tämmönen. Herra Jumala, kun aurinko laskee nopeasti, että alkaa tulee pimeä. Ei perhana, kuka mulle soittaa? Siis herra Jumala, mä oon unohtanut, Sergio piti hakea 1,5 tuntia sit töistä. Hello. Hello. Where are you? At home. Okay, Sergioskin olikin jäänyt ylitöihin, joten ei hätää. Mä oikeesti unoin. Mä lähden nyt käymään itsepalvelupesulassa tässä välissä, mutta jatketaan tätä hommaa, kunhan päästään sieltä. 2 days later. Jaha, sellainen 2 päivän pesulareissu. Sattuhan noita. Ei vaan.
Mä olisin voinut huijata teitä ja laittaa samat vaatteet kuin noissa ekoisklipeissä, mutta mä en muista, onko mä kertonut, mutta mä oon maailman surkein valehtelija. Mä kerron aina kaiken. Mä oon aina rehellinen, jos siis asiat liittyy minuun tai jotain mun asioita. Toisten ihmisten salaisuudet mä kyllä pystyn pitämään, koska siihen liittyy semmonen kunniallinen luottamus, mitä mä taas en halua rikkoa. Mut muuten niin aivan surkea valehtelija. Mulle voisi laittaa palautetta näistä mun videoista, mun esiintymisestä, editoinnista. Ihan mitä tahansa kehitysideoita tai muita ideoita, niin tänne YouTubeen. Tai sit voi laittaa esimerkiksi Instagramin kautta. Mä tykkään vastailla IG-viesteihin. Ja sit jos haluat anonyyminä laittaa, että oot joku vaikka puolituttu, joka ei halua tunnustaa sitä, että stalkkaa mun videoita, niin sit voitte kirjoittaa mun blogin kautta kommentin. Sinne pystyy laittaa anonyyminä kommenttiin. Mutta mihin mä aikaisemmin jäin, niin mun on hirveän vaikea päätellä esimerkiksi YouTuben Analyticsin kautta, että millaisista videoista ihmiset tykkää, koska ne analyticsit ei kerro juuri mitään. Mulla näyttökertoihin vaikuttaa suurimmaksi osaksi päivä ja aika, milloin mä oon lisännyt video YouTubeen. Ja jos haluan paljon näyttökertoja, niin mä voin laittaa klikkiotsikon. Siis esimerkiksi video, että mun jalka ehkä amputoidaan. On saanut aika paljon näyttökertoja siihen nähden, että mitä se video oikeasti sisältää. Tai mun oranssi käärme jahtas mua silloin, kun 40 000 näyttökertaa, ja mä vaan kerron siinä, mitä unia mä näin. Ja ennen kuin nyt siellä kuka sitten ehtii sanoa, että no niin, nyt alkaa Lauralle vissiin vähän ideot lopussa, kun pitää vaan katsojilta kalastella sitä, että eikö ole omaa mielikuvitusta yhtään. No ei kuulkaa, silloin tehdä Q&A-video, kun ei keksi enää mitään muuta tekemistä. Paitsi, että mä en oikein voi tehdä Q&A-videotakaan, koska mä en oikeasti saa hirveästi kysymyksiä. Ja tälleen niinku tän ikäisenä mä en jaksa enää vastailla kysymykset. Mikä sun lempiväri on? Mikä sun lempiruoka on? Musta olisi kivempi vastailla johonkin kysymyksiin, missä pitäisi vähän enemmän pohtia, mutta kun näyttökerrat on niin pienet, niin niitä kysymyksiä ei oikeasti tuu. Tai jos tulee, niin tulee aika vähän. Joten mä ajattelin, että tähän videon loppuun käydään vähän mun suunnitelmia tälle vuodelle ja mun YouTuben ja minkälaisia videoita mä ajattelin tehdä. Koskaan jaksa editoida tätä videota. Mä olen aivan surkea, mä en osaa laittaa tekstiä tuolla fucking Adobella tuohon videon päälle. Se menee aina ihan miten sattuu. Ja meillä on nyt tää mun valkoinen taulu täällä sitten, mihin mä kirjoitan. Hieno lamppu. Mä piirrän ton lampun tähän näin. Mitä vittua mä teen? Kyllä tällä jo näyttelyn saisi aikaa. Ostaskohan ne tän vaikka Guggenheim-museo tai johonkin? Pitääkin kysyä, koska me ollaan menossa Sergion kanssa Bilbao ensi viikolla. Siis me lähdetään matkalle Pohjois-Espanjaan, mikä on ihan mahtavaa. Ja millä helvetillä mä saan tän nyt pois? Mä oon ottaa rätin. Viime vuonna mä ajattelin, että mä teen Draw My Life-videon. Että ihmiset, jotka ei ole nähnyt mun videoita oikein ennen, eikä tiedä kuka mä oon, niin ne vois katsoa sen ensimmäisekseen, niin niillä olisi vähän jotain hajua, kuka mä oon. Ja mä olisin voinut laittaa sen kanavan esittelyvideoksi, mutta koska varmaan huomasitte, niin mä oon aivan surkea piirtämään, siis ihan todella huono, niin mä kirjoitin jo käsikirjoituksen siihen, mutta mä hautasin koko ajatuksen, koska oikeesti se ei olisi miellyttävää katsottavaa. Joten mun pitää kehitellä nyt joku uusi idea. Mulla on joskus ollut kanavaesittelyvideo, mä oon tehnyt sen silloin, kun mä olin 18 ja mä oon nyt tänä vuonna 25, joten mä oon vähän kasvanut siitä. Niin ykkönen! Keksi joku kanavan esittelyvideo. Itseni esittelyvideo. Mä en aio todellakaan tehdä näitä taas järjestyksessä ja varmaan jotain puolet tekemättä, mut vähän kuitenkin hajuu, millaisia asioita mä oon suunnitellut. Toinen idea mulla sit tietysti on, niin kuin mä tuossa äsken mainitsin, me ollaan menossa Sergion kanssa Bilbao, niin on tulossa tietysti sitten Bilbaon matkavlogi. Se on tulossa. Sit mä oon suunnitellut kämpän esittelyvideota. Mä varmaan jo aikaisemmin mainitsinkin, niin on tulossa. Ja tästä on sit tulossa Suomi ja Espanja edition. Totta kai. Ja tää seuraava taas idea tuli mulle mieleen yksi ilta, kun mä olin nukkumassa ja mä en saanut unta, niin random muistot ala-asteelta, koska mulla on muutama aika hauska tarina, mille mä naureskelin yksi ilta.
Joten wait for it, oikeesti. Sitten aika pitkään on ollut suunnitelmissa jo, mutta mä en ole keksinyt, että miten me toteutettais tää parhaiten, että siitä tulisi kaikista viihdyttävä ehkä. Eli video Sergion kanssa. Siis mä en haluaisi tehdä semmoista perus boyfriend tag video, missä me vaan kysellään toisiltamme jotain dorkia kysymyksiä. Et jotain hauskaa siihen pitäisi keksiä. Joku haaste tai joku, en mä tiedä. Miksi mä oon numeroinut nää? No, jatketaan numerointiin. No sit tietysti ihan perus my date. Jos teillä on hyviä vinkkejä tai ideoita tai jotain, mitä te erityisesti haluaisitte näis niin kuin nähdä, niin kommentoikaa siitä. Moni varmaan tietää, kuinka tärkeä juttu treenaaminen on mulle, ja mä haluaisin tehdä sellaisen My Fitness Journey-videon, että mä kerron teille mun tie treenaamiseen, että miten mä oon löytänyt mun oman urheilulajin ja mitä kaikkea mulle on tapahtunut aikaisemmin. Mä oon varmaan jossain videossa puhunutkin niistä asioista, mutta ehkä vähän pidempi semmonen storytime-tyyppinen juttu. Sen lisäksi mä voisin tehdä lempiravintolat kautta kahvilat videon, mutta mä saatan ehkä tehdä siitä vaan jonkun postauksen mun blogiin. Se saattaa olla ehkä vähän helpompi. Tai että siitä saa vähän ehkä mielenkiintoisemman tekstillä ja kuvilla kuin videoilla. En tiedä. Mä haluaisin kuvata mun treenin joku päivä. Tai meidän salilla mun CrossFit-treenin. Mutta sekin on vähän random, koska siellä ihmiset ei oikein... Mä oon tavallaan vähän ulkopuolinen siellä, koska mä oon ulkomaalainen. Niin se voi olla vähän outoa, niin mun pitää katsoa joku semmonen kerta, että siellä ei oo hirveästi ihmisiä munkaan. En mä tiedä, mikä helkatti tippu. My week, my training week tai jotain tämmöstä. Et en mä tiedä. Ja kymppi, tehdään mun lempparivideoita, elikkä lisää my day videoita. Tai käy jossain uusissa mestoissa. 11. Käy. Ja melkein pääs unohtumaan. Siis 12. Video espanjaksi. Siis tätä mä en oo muistanut. Mä melkein unohin tän, mutta on ollut suunnitelmissa. Tulee varmaan ehkä my day espanjaksi tai joku. Saa nähdä mitä mä keksin. Sergio varmaan auttaa mua. Se on ihan innoissaan auttamassa mua ja tykkää ideoja kyllä mun kanssa kaikki näitä juttuja. Et nyt kun me ollaan menossa sinne Bilbaa esimerkiksi just ensi viikolla, ollaan siis molemmat ihan sikä innoissaan tosta reissusta. Niin musta kiva, että se on myös innoissaan, että tehdään sit jotain kivoja videoita sieltä, että katsoa, meille varmaan tulee joku hirveä matkariita siellä oikeasti heti ekan päivän, että en mä tiedä. Mut kiva, että se niinku tukee ja auttaa mua tän mun... vähän ehkä oudon harrastuksen kanssa, koska mulla ei hirveästi ole kavereita, joilla on tää sama harrastus, paitsi kaverit, jotka mä oon tavannut tän harrastuksen kautta. Ja yksi video, jonka mä jätin viime vuonna tekemättä, oli... No mä nyt kirjoitin siihen cover-biisi, mutta... Mä siis osaan laulaa ihan ok, siis itse kehu. Joskus on hyvä kehu itteen ja mä voin sanoa, että mielestäni osaan laulaa. Miksi suomalaisilla on niin vaikea kehua itseä? Ai niin, sit 14. Millaista on muuttaa ulkomaille? Odotukset. Todellisuus. Koska on hirveän sellaisia asioita, joista ihmiset ei puhu tai joita ihmiset ei osannut ajatella, kun ne muuttaa ulkomaille. Et esimerkiksi keltainen media jakaa hirveästi uutisia, jossa näin Matti ja Maija myivät kaiken omaisuuden ja nyt he elävät onnellista elämää Espanjassa positiivisessa ilmapiirissä ja aurinkokin paistaa joka päivä. Kun on paljon sellaisia ongelmia ja juttuja, joista ei puhuta ja se ei ole ihan niin helppoa ja yksinkertaista. Mä veikkaan, että mä teen tästä varmaan jonkun päätöntä höpöttelyä videon ja sen lisäksi kohta 15. Olikohan toi 15? Sanoinko mä jo 15? Onko mä tehnyt jo 15 kohan? No jos on, niin 15. Part 2. Päihteet ja kannabis. Mä en oo sata varma, aionko mä tehdä tästä videota, koska tässä, esim. Varsinkin niinku tässä osassa, on omat riskinsä, jos niistä lähtee puhumaan. Ja riippuu, miten niistä puhuu. Ja just kannabikseen liittyy hirveästi erilaisia mielikuvia ja muuta, ja edelleen erittäin vaikea aihe puhuu. 16, koska meillä on uusi jääkaappi, niin
Jääkaapin esittely ja mitä mä syön. Tai mitä myös syyvää oikeastaan. No, siinä oli ainakin 16 mun ideaa, ja mä veikkaan, että mulle tulee ideoita vielä lisääkin tässä ajan saatossa, mutta joo, niin kuin mä alun perin tässä videolla sanoinkin, niin olisi tosi kiva saada kehittävää ja rakentavaa palautetta, koska mä haluaisin olla parempi tässä. Ja tehdä viihdyttävämpiä videoita sille, että mun oma persoona ja olemus tulisi paremmin esille. Ja kun esimerkiksi mun kaverit ja tutut, ketkä katsoo mun videoita, niin ne ehkä tavallaan tajuu mua pikkasen enemmän näistä videoista, koska ne tuntee mut. En mä tiedä. Jos esimerkiksi oot kattonut vasta vähemmän aikaa mun videoita ja sulle herää jonkunnäköisiä kysymyksiä esimerkiksi joistain asioista tai haluaisit jotenkin. Koska mulla on tavallaan vähän koko ajan semmonen pelko, että mä oon liian tylsä, pitkäveteinen, ketään ei kiinnosta. No mitä sitten, jos ketään ei kiinnosta? En mä tiedä. Mut jotenkin, et vois vielä oppia vähän lisää näistä hommista. Joo. Ei mulla varmaan muuta. Saa nähdä, milloin tulee seuraavaksi videota. Ehkä vasta sen matkan jälkeen, tai sit mä koitan vielä tosta alkuviikosta, jos mä kerkeen, niin ehkä maanantaina väsäillä jotain valmiiksi viikon päähän, niin joo. Ei mulla varmaan muut. Moikka!